Kuinka vakava täytyy olla niin rikostilanne, että poliisi saa ampua? Saa ampua. Et kyllä mitään helppoa ensimmäistä kysymystä poliisille antanut. Että kyllä se niin poliisin aseen käyttö on sillä tavalla, että se on niin äärimmäinen voimankeino käyttöväline, että kuitenkin jos käytetään ampuma-asetta, niin siinä saattaa joku menettää henkensä. Että kyllä poliisi niin kaikkia muita keinoja käyttää ennen, vaikka olisi vakavakin tilanne, niin kyllä sitä niin kuin, tämä vuoropuhelu on se kuitenkin se tärkein työkalu meille ja valitettavasti aina silloin tällöin poliisi joutuu kyllä virkatehtävissään käyttämään asetta, mutta en sillä tavalla osaa sanoa ja niin kuin ei voi sanoa, että kuinka vakava tilanne täytyy olla, että asetta täytyy käyttää. Totta kai poliisilla on oikeus puolustaa itseään ja puolustaa muita, mutta ei ole poliisin ensimmäisiä keinoja, että kaikki muut keinot käytetään ensiksi. Että niin kuin sanoin, niin ihmiselämä on kuitenkin sillä tavalla niin kuin ainutlaatuista ja eikä poliisikaan halua työssään kuitenkaan tehdä sillä, että joku menettäisi henkensä. Mutta hyvä kysymys.